No nyt on taas uusi joukkue, ja mut meillä on ihan hyvä nippu kasassa, että mielenkiinnolla, että lähdetään parantamaan, että siellä viime vuonna muutama tai poiska pari vuotta siellä on ollut vähän huono tulos ollut kaudella, että tota jääty vähän sinne häntä päähän sitten se joukkue, mutta yritetään tällä vuonna sitten sitä ainakin lähteä korjaamaan. Entäs miten uskot, että olympiavuosi näkyy seurajoukkuepuolella mahdollisesti tai omassa tekemisessä? No, siis kyllä se varmasti niin kuin sinänsä näkyy, että kaikki kuitenkin haluaa sinne päästä ja kamppailu on tosi kovaa. Ja uskon, että se nyt sinänsä sen erikoisemmin näkyy, että kaikki tietysti pelaa niin kuin ylipäätänsä ainakin, että yrittää pelata täysillä ja parhaansa mukaan. No totta kai siis kautta ollaan sitä mietitty, että totta kai olympialaiset on tavoitteena ja kerran päässyt mukaan, niin totta sinne haluaa uudestaan. Niin, vähän kerrallaan, että ei mietitä niin kuin liian pitkälle. Että se olympialaista nyt lähempänä, että se seuraajoukkue menee hyvin ja sitä kautta voisi päästä olympialaisiin, niin totta kai. Mutta sen enempää niin en ole kerännyt miettiä.